Meillä on halpa vs kallis. Joo. Tossa on joo. Se on meidän niin. kans. Kuka aloittaa? Mitä aloittaa? Joo, mä aloitan. Mitä aloittaa? No kumpi aloittaa? Mitä? Kaikki on samaan aikaan maistella. Niin. No niin, tää pistetään nyt jonnekin kuvaamaan. No niin, nyt me maistellaan. Otetaan täältä mun puolimaisesta. No mä tiedän siksi. Mitä? Miten? Kummalta puolelta saatit? Tosta. Ai mistä? Tästä. Otetaan sitten täältä puolelta. Okei. Sit on jo. Joo, tossa sulla. Missä? Tässä, siinä. Ei se on mulle. Joo. Missä? Se sun käsi on. Missä sun käsi on? Jimi, mä en nyt jaksa oottaa. Hei, tää syö jo. Kuka se nyt Hei. onkaan? Ei, tässäkin on. Eikö näitä kummaskin on 2? Niin. Ei kun niin me vaistettiin tätä puolta. Ei vitsi. Ei. Missä yksi sipsi? Missä yksi yksi? Onks tässä 3? Ei kun on tässä 3. Ne on yksi. Siinä. Yes. Mm. Joo. Ootteko siellä syönyt? On. Mä voin tarjoilla. Tässä on nää toiset. Muokka on tää meikän. Tossa on joku käsi ja tossa on joku. Tää on meikän käsi. Mikä maistuu leijä? Mä tiedän vastauksen. Mä tiedän. Tuolla Huukon puolella oli kallis. Ei, Huukon puolella oli halpa. Ukon puolella oli kallis. Ei. Kumpi puoli oli kallis? Huukon puoli. Mä tiesin. Oliko? Oli. Sä oot kyllä. Sä tykkäät halvasta enemmän. Eli eka maistaa mun puolella. Mulla on suklaata. Mitä? Eli mun puolimainen eka. Eli Löysitkö se joo kummatkin? En mä näytänyt mitään. Elikkä tämä. Mitä mun täytyy tehdä? Onks tässä se suklaata? Vittu. Tässä ei oo. Ei kun tossa. Tässä. Eka tää puolimainen. Mä syön. Mäkin syön. Kuvaa! Oi. Ai pelkkä! Joo. Tää on hyvä. Kyllä mä tän tiedän. Sama. Mä heidän. Mäkin tiedän. Mä oon ihan oikein kova. Ai. No nyt maistaa. Halpa. Eiku, mä en oo varma, että kumpi näistä tuotteista on kalliimpi. Eiku, kyllä mä tiedän. Ei voiko ottaa... Voiko maistaa jo Joo. halpaa? Halvempaa. Tää on kalliimpi. Kun en mä tiedä, että kumpi on niistä kalliimpi. Se Fotser on halvempi. Elikkä sitten tää vika oli sit kalliimpi. Joo, vika oli kalliimpi. Joo, mikä on kalleimpi? Nähdä Oliko peukkuessa vai oikein? Niin kuin oli tossa näkyy. Oli oikein. Sä saat ottaa pipon pois. Yes. Tos näkyy. Toi oli oikein. Kumpi puoli eka siis? Oikein. Eli mun puolimainen. Häh? Ei vaan. Eiks Ei tää- missä? Onks tää sun keksi? Onks tää mun puoli? Häh? Missä? Ei, tää on mun keksi. Ei. Tässä. Siinä. Mun niin. puolimainen eka. Tämä. Tää on selkeä. Paha. Selkeä. Saanko ottaa toi seuraava? Joo.
Joo, tää halvempi tää seuraava, niin se on parempaa. Mut kalliimpi on toi eka. Joo. Ja selvä. No niin sit. Noniin, voi avaa. Joo. Joo. Sekin on. Tää on hauska. Kumpaa? Jimin puoli. Tää Pippo Hertzog. Aika mauton. Pippo on varmaan tän jälkeen märkä. No otetaan sitten tää seuraava puoli. Tässä toisessa on enemmän makua. Mun mielestä tää on kyllä kalliimpi tää toi. Niin. Ekana oli kalliimpi. Mä menen tokalla. Ei kun mä ihan ekaan. Kumpi oli kalliimpi? Toka. Yes! Yes! Mä voitin tän koko kisan! Mä olin vika. 3, 2, 3, 2, 1. Älä näyttää aivan kuusi. Ei kun 3, 2, 2. Ei kun 4, 3, 2. Häh? Eikö joo? Joo. 4, 3, 2. Mä hävisin. Ei. Mä hävisin, mut mä saan mennä. Mun mielestä ekana oli ne sipsit, ja mun mielestä kalliit oli paremmat. Entä sun mielestä? Halvat oli paremmat. Entä sun mielestä? Kalliit oli paremmat. Niin. Ja toisissa, ne tokat, niin mun mielestä niissä oli se halvempi ja parempi. Se Fatser. Niin oli. Kumpi sun mielestä? No, en mä tiedä. Fatseri, tietenkin. Okei. Ja kolmannessa sipsit oli paremmat. Kolmannessa oli halvemmat keksit paremmat. Entä sun mielestä? Joo. Entä sun Halvemmat. mielestä? Ja mehuissa oli mun mielestä kalliimpi parempi. Koska siinä toisessa ei ollut niin paljon makua. No, joo. Toka oli parempi. Heippa. Heippa! Heippa. Heippa!